No heipä hei, pitkästä aikaa. Tänään on tämmönen kesälomapäivä meillä. Ja me ollaankin saatu tämmösiä vieraita tuota kaukaa Lapista ihan Ylläkseltä asti. Moi moi. Jari Setä tuli opettelemaan meidän kanssa tätä keppareitten hoitamista. Noin, hyvä. Ja Jarilla onkin tämmönen kiltti, heppa, tämmönen lumi sopii tällä Ylläkselle. Lähdetäänpä sitten koittamaan, kuinka... Lähdetäänkö me laukalle? Mennään ihan laukalle, mutta varotaan, ettei lähde ihan lapasesta heponeen. No niin, lähdetään. Hei hei!